tossa toi kyrpä nyt asentuu. En kyllä olisi muuten joutunut asentamaan sitä, mutta olosuhteiden pakosta, kun tässä oli sillä, että toi Vingos 7, se semmonen se tämä näin. Tää, kun en näette, niin tää on ihan tämmönen aito Vingos 7 professionaali asennus CG. Niin tää ei sitten tämä ei toiminut. Siinä minä koitin useampaan kertaan ja se kyllä käynnistyi siihen asennussovellukseen tämän kautta, mutta sitten siinä tuli semmoinen, että siinä ei toiminut hiiri eikä näppis ollenkaan, joten en voinut mitenkään valita, että seuraava tai mitenkään, vaikka siinä olikin kaikki kohdat oikein ja viittasi Suomeen kaikki kolme kohtaa. Niin piti ladata sitten tuolta Piirtin läppärin kautta, niin tohon noi USB-tikulle, niin toi Vingos pimppi, oliko se nyt Pro 64 bittinen se ainakin on, ja sitten se tosta, minä laitoin se asen tohon noin, tein niinku sen polttaava asennustikun tohon noin. Otin sitä ennen noi mahdollisesti tarpeelliset Ubuntu asennustiedostot ja taas niin tohon noin tonne Ubuntun puolelle siis, ja sitten niin tossa nyt toi asentuu sitten, en minä tiedä kyllä mitenkaan tää tässä helvetti pölyä kun menee kauheasti niin tonne kurkkuun. Ei vittu tätä yskittämistä. Nyt se ilmoittaa sit tuommoista. No. Täytyy nyt katsoa, että se sitten. Onko tässä linssissä vähän pölyä? Näyttäis niinku vähän siltä. Tossa on tuo Vingos 10 tyypillinen tuo logo. No, toivottavasti kaikki nyt päättyy vielä lopulta hyvin. Niin ja vielä semmonen liittyen tohon, noin kun mä tohon laitoin, kokeilin ihan tohon tota Vingos 7 Pro seriaalia, niin se niinku siinä kyllä aluksi sanoi, että se lisenssi ei ole kelvollinen. Sitten minä mietin, kun minä olin yhteen kohtaan syöttänyt kirjaimen B, niin katsoin, että siinä varmaan kuuluisi olla kahdeksainen. Niin katsoin tarkemmin sitten sitä tarraa, joka on tuossa noin tuon koneen kyljessä. Niin katsoin, että siinä näyttäisikin olevan itse asiassa kahdeksainen siinä seriaalissa. Niin yksi kohta siinä oli semmonen kuin FIXG8, niin minä olin sen numeron 8 kattonut epähuomiossa kirjaimeksi B. Ja tämmönen ei ole mitenkään eka kerta, kun näin on päässyt käymään. Koska tämmöstä on käynyt joskus aiemminkin, kun minä olin tuossa asennellut. Tämmöstä nyt sitten. Se on sillä, että nää tämmöset kortit, missä on tommonen liitin paikka, niin se ei taho, nää ei oikein tonne koneeseemme tonne emolevyyn kiinni, siellä ei oo näille enää sijaa, mutta niitä on sen sijaan niitä
pienempi kokoisia liitin paikkoja, että pitäisi tämmönen näin tän raike kortti kyllä tilata tämmönen yksi, jossa on 4 väylää. Ja sitten niin se niin, kun tulee nyt toi syyskuun 7. päivä, niin tilaa sen silloin suoraan ja sitten katsoa se kortin, toi tämä juttu on oikein kokoinen leveydeltä, eli se ei saa olla tämän levyinen, kun tämä on tässä videokuvassa, vaan se pitää olla se semmoinen pieni kokoinen. Mä vähän luulen, että nämä tämmöiset, mikä tässä on nyt tässä kuvassa, niin nämä alkaa väistyä vähitellen markkinoilta. Teknologia kehittyy sen verran nopeasti. Ilmeisesti se on sitten näin se asian laita. Katsotaan nyt, miten toi tossa etenee toi. Tuolla ei ole nyt muita asennettuna muita kovoja kuin toi järjestelmälevy itse ja sitten toi Blu-ray-asema, toi alin Blu-ray-asema on tossa asennettuna eli kytkettynä, eli ne ainoastaan niin sanotusti eläviä. Muut on kuolleita. Ja kun minä puhun kuolleista, niin kuollut tarkoittaa kytkemätöntä asemaa. Tässäkin tää yksi asema, mikä tässä on, niin tää on tässä paikalla vaan siksi, että toi paikka kohta tulisi peitettyä. Siinä ei ole ikinä ollut mitään sosta johtoa kytkettynä tuohon yhteen polttavaan GVG-asemaan. Täällä on toinenkin polttava GVG-asema. Nämä GVG-asematkin jää pois markkinoilta vähitellen. Kun niille ei juuri paljon enää olla kysyntää, että kun katamäärä kasvaa, niin siinä tarvitaan tota Blu-ray-asemaa sitten. Ja siinä tulee sitten esille nämä 50 gigaset eli Blu-ray Dual-layerit ja sitten se 25 giga on se Blu-ray Single Layer. Sitten on semmosiakin kuin onko niitä Triple Layereita ja Quad Layereita, joihinkin mahtuu ihan helkkaristi kataa. Tuolla on toi Intelin jäähy pilkottaa tuolla noin tuossa kuvassa. Samoin kuin tuossa kuvassa näkyy tuo diagrammi. No, tämmöstä. No niin, tässä nyt tääkin sitten nyt tämä juttu on. Otetaan nää kuulokkeet tästä pois. Noin tosta laitan päälle. Tässä olisi nyt seuraava vaihe itse asiassa oikeastaan lähinnä se, että näytän näitä asuksen ajurin laitan tonne ajuuriseereen, siis tarkoitan ajuurirompun. Ja se sitten, niin se antaa sen nyt siinä hoitaa hommansa. No niin, katsotaas nyt sitten, miten tää täällä, jaha. Mä en oo ihan tämmösen kyllä oikein tottunut. Mä oon tottunut siihen Windows 7 näkymään.
mistäs täältä löytää tuon HIK, HPQ, tässä on ne perus. Tieto. Siinä ainakin tietokonehallinta. Ja tässä on levyhallinta. Tässä levyhallinnassa ei siellä ainakaan kai mitään levyhävitystä näy. Mutta tässä ainakin nyt on ilmaisee tää, että tuossa toi suluissa toi, nyt näytä, toi levy 0 molemmissa kohta, missä lukee osiot 3 ja 4, niin ne on Ubuntulle varattuja levyosioita. Ja sitten tää, eli se löytää ton H, se näkee se H-asemana. Se saa olla ihan sillan, koska H on ihan ok. Sitten täällä C. Eli se näkee ton tollai. Se näkee siinä 639 gigatavua, siis yhteiskoko. Ja se on tismalleen se sama, minkä minä tuohon kirjoitin. Tuossa eilen illalla niin muistii. Ja tuossa on tuo. Selvä. Niin no tuolla on kans tuolla alhaalla toi haku. Tuossa se löytää ton UPSin. Windows-järjestelmä. Onko se toi tämä tietokone? Näyttäis oleva. Tossa. Niin ja tosiaan tää on sit kasattu kone. Vähän päälle 700 euroa sitten tuli yhteensä osamaksua. Plus se 90, mitä siellä oli ennestäviä jäljellä sitä edellistä. Eli vähän alle 800 euroa luultavasti sitten tuli yhteensä, tai noin 800 euroa sanoisi yhteensä. Täytyy Klarnalle sitten maksella noita osamaksuja. Ja siinä on aina se minimisumma kuukausittain, mikä tulee takuueläkkeen aikoihin. Siinä 22. päivä se Klarna osamaksu aktivoidaan. Ja siinä sitten niin... Sitten niin se sieltä niin sallin. Sitten niin maksetaan aina se vähittäissumma, mitä siinä ilmoitetaan siinä sähköpostin siinä. Yleensä jos tulee sähköposti ja on pyytänyt sähköpostiin, tulee se Klarna-lasku, niin jos siinä lukee vaikka 69,90, niin se on se minimisumma, mikä pitää maksaa Klarnalle aina. Mutta jos haluaa enempi maksaa kuin 69,90 kerralla, mikäli nappula on tilillä, niin
niin sekin on ihan että miten kukin itse haluaa. Mutta siinä on se edellyttää tietenkin se, mikä on varmaan ehkä sanomattakin selvää, se osamaksun saaminen, niin se edellyttää sitä, ettei ole mitään maksuhäiriömerkintöjä. Näinhän on, että nämä maksuhäiriömerkinnät, nämä vaikeuttaa huomattavasti erilaisia kauppojakin esimerkiksi. Jokuhan on, mitä minä olen lukenut siitä, niin siinä on niin kuin ihmistä kohdeltu, sellaista, jolla on maksuhäiriömerkintöjen kohdeltu käytännössä pahemmin kuin jotain murhamiestä. Se on kyllä aika vittumasta touhua semmonen minä olen nyt onneksi toistaiseksi ja toivottavasti jatkossakin pystyn niin huolehtimaan noista maksuista, niin pystyn sitten jatkossakin ostamaan luotolla sitten, ettei tarvitse säästää ja maksaa yhdessä köntässä jotain tiettyä ostossa. Nyt se lukee rompulta kataa. Ota se nyt siinä. Tommosia kansioita ei ollut vinkkariseiskassa. Vinkkariseiskaan järjestelmälevyltäkin minä otin aika paljon niitä katatiedostoja talteen. Jos tää nyt toi mitään viime vuosi 10, niin kyllä tääkin ihan kelpaa, kunhan tää toimii ja on vakaa. Saan nyt nähdä, että miten sitten toi My Summer-karpeli ryhtyy toimimaan tässä. Tämmöstä minä nyt sit katselen myöhemmin nää videot jälkikäteen, että mitä näissä kaikissa on ja laittelen tonne YouTubeen sitten näitä aina vähitellen. HTK-ryhmään nämä menee nämä puheet, että sinnehän nämä. Mutta tämmöstä. Palataan sitten jatkossakin taas myöhemmin.